Olen Tarja Viitikko Eksotesta ja tuossa tässä mun aiheessa on palvelutarpeen arviointiin keskitytään ja vähän sitten sivutaan tätä erityisasiantuntijan roolia että mitä se siellä organisaatiossa meillä esimerkiksi on. Laitetaan kello käyntiin, koska paha tapa on ylittää aina nämä ajat, että no ihan näistä ihan nopeasti vaan. Jos jollekin ei ole tuttua, että mikä on Eksote, niin ihan tässä nyt sitten kartalla, että on Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiiri, jossa on nyt sitten 9 kuntaa. Imatra on tullut vuoden alusta mukaan tähän. Ja meillä on integroidut sosiaali- ja terveyspalvelut ja erikoissairaanhoito. Väestöpohja on 133 000. Noin, ja henkilökunta on sellainen vajaa 4 000. En mene nyt syvällisesti näihin, että en käytä sitä aikaa, mutta en malta olla näyttämättä tätä meidän strategiaa, joka on toimintakykyisenä kotona, joka linjaa tietenkin jokaisen meidän organisaatiossa työskentelevän ja toimijan sitä työtä ja tekemistä. Tuosta vielä se avattuna, että mitä niin kuin ikäihmisten osalta tämä tarkoittaa, se, että me lähdetään siitä, että ikääntyneet mahdollisimman omatoimisesti huolehtisivat toimintakyvystä ja hyvinvoinnistaan. Meillä on matalan kynnyksen palveluja. Täällä oli aikaisemmissa puheenvuorossa paljon tuttua. Puhuttiin matalan kynnyksen palveluista, palvelukeskittymistä, keskitetystä asiakasohjauksesta. Vastaavan tyyppistä toimintaa on meillä. Ja tavallaan se yhden luukun periaate, asiointi yhdeltä luukulta, niin sitä on meillä lähdetty rakentamaan niin lasten ja nuorten kuin aikuisten kuin ikäihmisten palveluissa. Ja se palvelutarpeen arviointi on aivan keskeinen tässä meidän organisaatiossa, strategiassa, joka läpileikkaa sitten kaikki muut, niin kuin tämä kotikuntoutus myös ja sen kehittäminen. No sitten tästä, mikä tämä meidän malli palvelutarpeen arvioinnissa on, me puhutaan tällaisesta keskitetystä mallista. Meillä on vuodesta 2014 alusta ollut moniammatillinen palvelutarpeen arviointitiimi perustettu. Tällä hetkellä tässä tiimissä on 13 palveluohjaajaa koko Eksoten alueella, kun Imatra nyt tosiaan on tullut mukaan. Ja siellä sitten on sosionomi, sairaanhoitaja, geronomi, fysioterapeutti koulutukselta, pohjakoulutuksesta olevia palveluohjaajia. Ja asiakkaalle laaja-alainen palvelutarpeen arviointi tehdään ja toteutetaan, oli se sitten kiireellinen tai kiireetön, niin lain mukaan, lain hengessä moniammatillisesti ja laaja-alaisesti ja todella siellä asiakkaan kotona. Karkean tason palvelunohjausta pyritään tekemään jo siinä asiakasohjaus- palveluohjausvaiheessa ja tavallaan sitten siitä niin kuin seulomaan ne asiakkaat, jotka tarvitsevat sen palvelutarpeen arviointikäynnin sinne kotiin. Ja se, mikä niin kuin tässä tällaisessa keskittämisessä on ollut niin kuin tavoitteena ja lähtökohtana, niin on todettu se, että meillä on niin kuin valtavan laaja organisaatioalue. Ja se, että miten me niin kuin turvataan kaikille eri kunnissa asuville iäkkäille se palvelutarpeen arviointi tasalaatuisena yhdenmukaisena. Ja miten täällä on tänään varmaan 10 000 kertaa mainittu tarpeenmukaiset palvelut, mutta näinhän se on, miten me turvataan, että asiakas saa ne toimintakykyä vastaavat palvelut. Mutta yhtenä tavoitteena on myös se, että niitä asiakkuuksia ei syntyisi liian heppoisin perustein. Ja tavallaan, että ne asiakkuudet ei myöskään jäisi päälle. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla luotettavat arviointijärjestelmät. Mittarit on osa totuutta, kaikki tiedetään se, mutta se on tärkeä osa. Mutta että kaikki perustuu laaja-alaiseen moniammatilliseen arviointiin, havainnointiin, asiakkaan kuulemiseen, omaisten kuulemiseen, läheisten kuulemiseen. Että kyse on semmoinen iso kokonaisuus. Ja sitten tietysti lähtökohta on aina se, että kun
asiakkaalle palvelutarpeen arviointi tehdään uusille asiakkaille, niin meillä on se, kuuluu aina myös se kuntoutustarpeen arviointi. Et se on aina osa sitä, se liittyy aina ihan keskeisesti siihen palvelutarpeen arviointiin. Ja tavallaan sitten, jos se siellä se palveluohjaaja toteaa siellä kotikäynnillä, useasti siellä on mukana myös fysioterapeutti, ja jos todetaan siellä, että tässä nyt tarvitaan sellaista tarkempaa selvittelyä, vaikka arviointi tehdään laaja-alaisesti, se kestää usein 2 tuntia, jopa 3, niin se ei välttämättä aina riitä. Ei saada niin kuin siitä selvyyttä, että mikä sen asiakkaan tilanne siellä on. Niin silloin se palveluohjaaja käynnistää kotihoidon kuntouttavan arviointijakson. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä kuntouttava arviointijakso on, siellä toteutetaan siellä asiakkaan kotona. Se kestää 4 viikkoa keskimäärin. Se voi loppua vähän aikaisemmin tai sitä voidaan vähän jatkaa. Ja tilannetta arvioidaan koko ajan. Ja kotihoito on tavallaan se toteuttajataho, sen arviointijakson käytännön toteuttajataho. Mutta tämä palvelutarpeen arviointitiimi ja ne kuntoutuksen ammattilaiset on siinä tukena. Ja tästä meillä on varsin hyviä tuloksia tästä kuntouttavan arviointijakson vaikutuksista. Tällä hetkellä me tähän meidän keskitettyyn malliin on nyt sitten myös, itse asiassa reilu vuosi sitten käynnistettiin pilottina tämmöinen keskitetyn kotiutuksen malli, joka nyt tällä hetkellä toimii vielä pelkästään Lappeenrannan alueella. Nyt se tässä käynnistyy ennen kesäkautta tuolla Imatralla, mutta se tarkoittaa sitä, että tämä porukka kotiuttaa ne kaikki uudet asiakkaat. Siihen kuuluu aina myös se laajalainen palvelutarpeen arviointi ja sitten se kuntoutus ihan keskeisesti. Siellä on tällä hetkellä meillä resurssina Lappeenrannan alueella, että siellä on 3,5 sairaanhoitajaa, 3 fysioterapeuttia, 1 toimintaterapeutti ja 2 kuntouttavaa lähihoitajaa. Typerä nimi, termi, mutta tarkoittaa juuri sitä, mitä se termi kertoo. Eli he ovat niin kuin todella tärkeässä roolissa tässä tiimissä, tässä tavallaan sen kotihoidon vastuuhoitajan tukemisessa sen arviointijakson aikana. Eli tämä on tätä meidän keskitettyä palvelutarpeen arvioinnin mallia. No en malta olla näyttämättä vielä tuota diaa, koska se, niin kuin äsken kerroin, niin se kotikuntoutus kuuluu ihan kiinteästi tähän meidän palvelutarpeen arviointiin. Että aina myös arvioidaan uusien asiakkaiden kohdalla se kuntoutuksen tarve. Ja meillä on tämä kolmiportainen malli. Kuntoutus on ihan kiinteä osa sitä koko asiakkaan palveluketjua varhaisesta puuttumisesta sitten sinne monialaiseen kuntoutukseen. Et meillä on mahdollisuus tehdä erilaisia interventioita ennen sitä säännöllistä kotihoitoa. Se on meidän tavoite, että myös niin kun kaikin keinoin pyritään asiakkaan kuntoutumista ja toimintakykyä parantamaan, jotta jos hän kotihoidon asiakkaaksi jää, niin palvelutarve on pienempi. Tai sitten se, että se 4 viikon jakson jälkeen niin se palvelutarve on hävinnyt. Ja tavallaan se, että mihin tavallaan tänä päivänä, jos miettii ihan muutamaa vuotta sitten vielä, niin ajatushan oli se, että otetaan nyt vaikka vähän etupainotteisesti kotihoidon asiakkaaksi, että kohtahan se tulee kuitenkin. Eli tavallaan nyt lähdetään siitä, että on tilapäisiä, määräaikaisia, lyhytkestoisia, napakoita interventioita, tunnistetaan siellä varhaisessa vaiheessa ne riskit ja ongelmat, tartutaan niihin ja toteutetaan erilaisia niin kuin kuntoutuksen näitä interventioita. Meillä on tällä hetkellä todella niin kuin runsas palveluvalikko näissä. Et jos tuossa nyt ihan katsoo tavallaan tuota resurssikehitystä, mitä nyt on vuodesta 2010, silloin meillä alkoi kotikuntoutus, meillä oli 4 terapeuttia ja tällä hetkellä vuoden alusta niin meillä on 31,5 henkilötyövuotta kotikuntoutuksessa. Niin tämä on ollut silleen, kyllä, että tämä ei ole lisäystä, koska resurssit, kaikki tiedetään, että resurssit ei voi lisääntyä. Tämä on painopisteen siirtoa ja tämä on niin kuin hoivan ja kuntoutuksen sellaista resurssien jakamista ja muuta, että olemassa olevia ja tavallaan sitten lakkautetuiden osastohoidon, laitoshoidon, ympärivuorokautisen hoidon pestejä on sitten siirretty tänne kotikuntoutukseen ja
että sitä on niin kuin rakennettu näin. Ja se on selvää, että täällä sitten pitää syntyä myös sitä tulosta. Et se on ihan totta ja sitä pitää sitten mitata ja arvioida. Niin euroissa, asiakkaan kokemassa laadussa, toimintakyvyn paranemisessa, ihan missä tahansa. Mutta tulosta pitää tulla. Mutta haluan sanoa vielä, että täällä on paljon hoitajia, lähihoitajia, sairaanhoitajia. Onko täällä kuinka paljon kuntoutuksen ammattilaisia? Joo, hieno juttu. Niin hoitaja on se, joka tekee sen tuloksen. Et niin paljon meillä ei missään ole, vaikka resursseja lisätään, terapeuttien resursseja voidaan lisätä. Et siellä ne kuntoutuksen ammattilaiset tukee, kouluttaa, valmentaa hoitajia, ja hoitaja on se, joka sitä tulosta siellä tekee. Tukee asiakkaan toimintakykyä ja kuntoutumista. Eiks niin? Tälle toiminnalle on selkeät tavoitteet strategisesti myös, eli jos ajatellaan, että palvelutarpeen arvioinnista, mihin asiakas ohjautuu, niin meillä on tavoitteena se, että 50% siitä laaja-alaisesta moniammatillisesta palvelutarpeen arvioinnista ei tarvii sitten enää, hän ei etene siinä prosessissa eteenpäin. Asiakas saa kyllä hyvän jatko-ohjauksen ja neuvonnan ja tietoa muista vaihtoehdosta, mutta hän ei tarvii niin kuin sitä meidän, hän ei tarvitse kotihoidon kuntouttavaa arviointijaksoja eikä tarvitse sitä kotihoitoa. Siellä on ehkä noin 10%, jotka sieltä palvelutarpeen arviointikäynniltä asiakkaista ohjautuu sitten, käyttää yksityisiä kolmannen sektorin palveluja. Ja noin 15%, joille voidaan tarjota tämän varhaisen kuntoutuksen mukaisia palveluja, erilaiset liikuntaystävä toimintaa, esimerkiksi erilaisia liikuntaryhmiä ja näitä tällaisia. Ja sitten tuo 25% tuosta porukasta, niin karkeasti on sitä sakkia, joka sitten, joille käynnistetään se kotihoidon kuntouttava arviointijakso. Tuossa tuo vaihteluväli on 10-30, se tarkoittaa sitä, että ne asiakkaat, jotka kotiutuu sairaalasta, niin toki heillä useammin sitten se arviointijakso tarvitaan, he ovat toipilaita ja huonompi kuntoisia kuin sitten tavallaan ne muut palvelutarpeen arviointit, jotka on tullut sitten siltä esimerkiksi omaisten pyyntö tai ne ei kotiutuvat. Et keskimäärin tällä hetkellä niistä niin semmoinen 10-13% ainoastaan ohjautuu kotihoidon kuntouttavalle arviointijaksolle. Et tässä minä haluan korostaa vielä sitä, että miten valtava merkitys on tällaisen palvelutarpeen laajalaisen selvittämisen ja kotikäynnin osalta, niin on se palveluohjauksen merkitys. Että se asiakas ja omainen saa siellä tietoa, ihan konkreettisesti tietoa ja ohjausta, miten se ikäihminen siellä kotona, miten hänen hyvinvointia tuetaan, miten hän siellä selviytyy ja mitä sitten, jos tilanne muuttuu. Ja sitten se tavallaan, että sieltä kuntouttavalta arviointijaksolta, niin semmoinen 50% sitten myös poistuisi siinä vaiheessa takavasemmalle tästä prosessista ja noin puolella sitten se säännöllinen asiakkuus alkaisi. Se on meidän tavoite. Tällä hetkellä se toteutuu niin, joissain kunnissa siihen päästään. Osassa on semmoista 60-64, että meillä on siinä vielä kiristämisen varaa. Plus se, että selkeästi näyttäytyy, että jos ne kuntoutuksen interventiot toteutuvat optimaalisesti, niin 50% voidaan vielä madaltaa. Palvelutarpeen arviointiprosessia tuossa nyt ihan lyhyesti. Meillä tätä prosessia myös ohjaa sellainen sähköinen prosessin työohjaus, toiminnan ohjaus, ohjausväline, mutta tässä ajassa en nyt siihen mene sen enempää, mutta tavallaan niin kuin siitä, että miten prosessi etenee. Eli tuossa näkyy nuo vasemmalla vaaka-akselilla nuo toimijat. Eli meillä on tämä keskitetty palveluohjaus, palvelutarpeen arviointitiimi ja siihen kuuluu myös se keskitetty kotiutus. Ja vastapuolella sitten siellä kotihoidossa se vastuuhoitaja. Eli tässä, niin kun, tässä näkyy tässä janalla nämä vastuutoimijat, jotka silloin vastaa niin kun sen asiakkaan siitä asiakkuudesta, ovat prosessin omistaja, jos näin voidaan hienosti sanoa. Eli jos ajatellaan, että sieltä ensin kontaktista
arviointikäynti, ensikontaktista ohjautuu arviointikäynti kotona. Saanko meitä olla vähän näytetty? Eli se laaja-alainen moniammatillinen palvelutarpeen arviointi. Ja sieltä käynnistetään se arviointijakso. Arviointijakso on se 4 viikkoa. Asiakas on silloin kotihoidon tilapäinen asiakas. Kotihoidon vastuuhoitaja on vastuussa kuntoutumissuunnitelman toteutuksesta. Kuntoutumissuunnitelma tehdään täällä, se on meidän tavoitteena, että se on 3 vuorokauden sisällä siitä, kun se arviointijakso on alkanut, se on tehty. Ja täällä sitten se 4 viikon aikana se raja-arviointi, vastuuhoitaja vastaa siitä, että raja-arviointi tulee tehtyä asiakkaalle. 4 viikkoa on se arviointi, kuntouttava arviointijakso. Kun arviointi lopetetaan, arvioidaan moniammatillisesti se, että mikä on se, että syntyykö siitä se säännöllinen kotihoidon asiakkuus vai ei. Ja se arviointi, siinä arvioinnassa sitten myös hyödynnetään sitä RAI-arvioinnin tulosta. Ja meillä on meidän organisaatiossa tämä palveluohjaajaporukka, jotka toimii tässä keskitetystiimissä, niin he on saanut mandaattia kovasti, eli heidän päätöksellään, toki se on aina moniammatillinen yhteispäätös ja ennen kaikkea asiakas ja omainen on siinä kiinteästi mukana tietenkin, mutta se syntyy sen perusteella, että sitä yksittäinen henkilö, että se pitää aina pohjautua siihen moniammatillisuuteen. Ja sitten jos se kotihoidon asiakkuus alkaa, niin todella se kuntoutumissuunnitelma tavallaan, mikä on ollut sen arviointijakson aikana, niin siitä sitten muodostuu se asiakkaan, me puhutaan kuntoutumis- ja hoitosuunnitelmasta tällä hetkellä. Että me ei sitä hoito- ja palvelusuunnitelmaa sillä tavalla. Tämäkin on termistöä ainoastaan vain, mutta että kuitenkin ne sanat ohjaista ajattelua ja käsitteitä, termit, että se on silleen tärkeää. Aina sitten tulee tiettyjä haasteita tavalla, että miten tietojärjestelmät ja muut, että mitä siellä voidaan käyttää, mikä on sinällään hullua. Mutta tällä hetkellä puhutaan kuntoutumis- ja hoitosuunnitelmasta. Ja tosiaan niin kuin kerroin, että tämä porukka, palveluohjaajan porukka, heillä on sitä mandaattia. Eli sitten kun se kotihoidon asiakkuus on siellä olemassa, niin 2 kertaa vuodessa se meidän prosessiohjausväline lähettää sille palveluohjaajalle, joka on sen asiakkuuden käynnistänyt, niin sähköpostilla sellaisen notifikaatin muistutuksen, että tarkista palvelun tarve. Ja silloin se palveluohjaaja tsekkaa, näytän tuossa vähän myöhemmin, mitä se hyödyntää, on yhteydessä kotihoidon vastuuhoitajaan ja tietysti katsoo ne kirjaukset ja muut sieltä ja käy niin kuin läpi sen, että mikä siellä on tilanne siellä, että onko tarve ennallaan, onko tarpeen tehdä uusi arviointi ja et mitä muutoksia muita. Ja meillä on myös siinä ohjelmassa sellainen, että se vastuuhoitaja voi milloin tahansa niin laittaa pyynnön tälle palvelutarpeen arvioinnille, jos hän haluaa semmoisen laajalaisen arvioinnin, että jos tilanteessa on oleellisia muutoksia. Toki ammatti-ihmiset tekevät siellä päivittäistä arviointia siellä työssään, mutta jos on niin kuin isompia muutoksia tai laajemman arvioinnin tarve tai mitä muuta. Meillä myös paljon kotihoidon vastuuhoitajat konsultoi meidän palvelutarpeen arviointitiimiä sellaisissa tapauksissa, että jos on haasteellinen tilanne, on todettu, että asiakkaan palveluntarve on muuttunut, ei tarvita kaikkia palveluita, jotka on sillä hetkellä, mutta se haasteellinen, että miten sitä muokataan, muutetaan, miten jätetään pois, niin joskus tarvitaan ihan neuvotteluapua sitten sinne kotiin, niin silloin tästä jengistä joku lähtee mukaan ja järjestetään yhteispalaveri. Esimerkiksi tällainen, missä voisit hyödyntää heitä. Ja tosiaan 2 kertaa vuodessa sen asiakkuuden aikana tarkistetaan se palvelun tarve. Ja silloin myös sitä RAI-arvioinnin hyödyntämistä. Meillä on siinä ehdottomasti parantamista, kauhean lohdullista täälläkin esimerkiksi tänään kuulla keskustelua, että miten tämä RAI-arviointien tekeminen, luotettavien arviointien tekeminen ja hyödyntäminen, niin miten tässä ei varmasti koskaan tule valmista ja miten tässä on varmasti aina parantamisen varaa. Ja se on totta. Se on juuri näin. Mutta pyrkimys on hyvä.
Ja sitten tosiaan myös, kun arvioidaan ympärivuorokautista hoiva-asumisen tarvetta, niin se tehdään yhteistyössä tämän palvelutarpeen arviointitiimin ja SAS-työryhmän kanssa. Meillä ei mitään SAS-lähetteitä ole, eikä meillä ole mitään lähetettä myös kuntoutukseen tai että me ollaan se lähetekäytännöt purettu, vaan se perustuu siihen sitten arviointiin. Ja, niin samoin siinä SAS-arviointi tehdään hyödynnetään sitä RAI-tietoa. Et meillä on koulutettu näitä meidän palveluohjaajia ja myös hyödyntää tätä. No ihan tuossa vielä, tästä taitaa olla 10 minuuttia suunnilleen about, niin tätä kuntouttavan arviointijakson aikaista seurantaa. Et lähtökohtahan on se, että jokainen kotikäynti, joka ikinen asiakkaan kohtaaminen on arvioivaa. Ja se arviointi ja se kirjaaminen pitää olla myös kuvailevaa, jotta siitä tulee se asiakkaan, niin kun se käy ilmi se asiakkaan toimintakyky ja siinä tapahtuvat muutokset. Meillä on meidän pääkäyttäjä tehnyt meille, tai pääkäyttäjä meille tällaisen arviointijakson aikaisemmin listan, jossa päivittäin seurataan sitä kuntoutumisen edistymistä. Ja se tavallaan ajatus siitä, että tällä on todettu myös olevan sitä hoitajan toimintaa ohjaava vaikutus, että koska jos yleisesti on ajateltu, toivottavasti ei ajatella enää niin, että asiakas on täysin autettava tai täysin omatoiminen, koska sille välille mahtuu paljon muuta. Asiakkaalla on paljon voimavaroja ja asiakas on paljon asioita, joita voi tehdä sanallisen ohjauksen avulla. Niin tämä tavallaan tämän päivittäin sen 4 viikon aikana arvioidaan, asiakas itse arvioi myös sitä, että miten minä tänään suoriudun tästä. Ja tätä voidaan sitten hyödyntää ja nähdä sillä tavalla se, että miten se etenee. Ihan niistä päivittäisistä arkitoimista ja suoriutumisista. Nämä on just niitä asioita, mitä on sitten myös sinne kuntoutumissuunnitelmaan kirjattu, konkreettisia asioita. Pukeutumisesta, liikkumisesta kotona, liikkumisesta ulkona. Ihan tällaisia asioita. Mutta joka ikinen päivä, joka ikisellä käynnillä. Ja tämä on myös hyvä tämmöinen tietty visuaalisuus ja kuva. Tästä voi myös asiakkaalle ja omaisillekin näyttää, että hei, katoppas nyt, että mitä täällä on tapahtunut. No sitten tuossa vielä, mitä palveluohjaajat siellä sitten, että meillä nyt Effika tänne Ylehoi-lehdelle, sitten nämä tietyt mittaritiedot menee, eli hyö sitten, kun hyö arvioi sitä 4 viikon jälkeistä tilannetta, niin hyö huodyntää tietysti kaikki nämä siellä sitten nämä mittarit. Plus sitten on tämmöinen henkilötilaraportti sieltä suoraan sieltä sovelluksesta saatavissa, joka tavallaan linkittyy tuohon seurantalistaakin. Eli täältä sitten niin kuin myös tämmöinen visuaalinen, selkeä, helppolukuinen voidaan niin kuin arvioida, että mikä se asiakkaan toimintakyky on niissä päivittäisissä, siinä päivittäisessä suoriutumisessa ylipäätään. Että se on tärkeä. Minkä verran tarvitsee apua vai onko siellä niitä voimavaroja vielä tai mistä suoriutuu tai muuta. Plus sit lisäksi suoraan sovelluksesta sieltä palveluohjaaja voi katsoa että vertaa toiminnolla arviointien näin ihan visuaalisesti arviointien niin kuin verrata kahta eri arviointia tai useita eri arviointia ja siitä tehdä sitten huomioita esimerkiksi sen asiakkuuden aikana, kun se kerran tai 2 kertaa vuodessa tulee se pyyntö, niin tehdä sitten siitä tulkintaa. Ja sen takia tämä on niin tärkeää, että ne arvioinnit olisi ajantasaiset, plus sitten se, että tehtäisiin aina, kun asiakkaan tilanteessa tapahtuu sitä muutosta. Että me voitaisiin perustaa sitten se meidän päätöksenteko sitten näihin tietoihin. Mutta kuten todettu, haasteita riittää. Ja me on mietitty vähän meidän organisaatioskin, että pitäisikö meidän ohjeistaa, että vaikka THL:n tiedonkeruu on puolivuosittain, että pitäisikö meidän ohjeistaa 3 kuukautta esimerkiksi. Mutta se on aina, kun me ohjeistetaan joku tietty määrä, aika, ja näin se on aina just silloin.
se on silloin. Että kun se pitäisi päästä niin kuin tavallaan siihen, että tehdään niin kuin tilanteen muuttuessa. RAI erityisasiantuntijan rooli, eli nyt meillä on organisaatiossa haluttu panostaa oikeasti tähän. Meillä on RAI ollut käytössä yli 10 vuotta, oliko niin, täällä voitte kompata. Ja todella, että miten et vuodesta toiseen niiden samojen haasteiden parissa tehty työtä ja sitten todettu se, niin kuin varmaan kaikki voi todeta, että jollei tälle asialle sitten resurssoja mitään, että jos sitä vaan oman työn ohessa tehdään, ei ole semmoista selkeää toimintamallia, että miten tämä asia viedään eteenpäin, niin se ei mene eteenpäin. Eli meillä on näitä. Onko meillä 2 vuotta noin ollut tämä RAI-toimijoiden ryhmä vai liekkö jo ylikin? Eli meillä on organisaatiossa oikeasti haluttu lähteä viemään sitä RAIta eteenpäin. Siinä on mukana johtoa, siinä on meidän asiantuntija, meidän pitkän linjan RAI-osaajia, pääkäyttäjät ja muut RAI-vastaavat, jotka vastaa sitten niin kuin tavallaan sen muista niistä hallinnollisista asioista ja mitä pitää raportoida talouteen liittyviä ja muita. Ja sitten yhdessä siinä tavallaan mietitään sitä niitä asioita, että miten me sitä osaamista esimerkiksi viedään eteenpäin. Palauteraporttien tulkinta, tiedon analysointi on tällä hetkellä meidän pääkäyttäjien kontolla pitkälti, mutta nyt sitten meillä on 3 erityisasiantuntijaa sitten tähän RAI-toimijoiden ryhmään saatu, on käyty valmennus, eli nyt varmaan vielä täsmentyy sitten se heidänkin roolinsa. Mutta tavallaan niinku selkeästi se panostus siihen, ja tällä hetkellä on tämä osaamisen niinku kehittäminen agendalla aika vahvasti ja tässä Kaisan puheenvuorossa oli tämä perehdytysmalli. Meillä on myös vähän samaa tämmöistä perehdytyskorttijärjestelmää luotu, että tietty osaaminen pitää olla, jotta pääsee sitä arviointia tekemään, että jolla niin kuin varmistetaan sitä luotettavan tiedon saamista. Tällä hetkellä sitten rakennetaan tämmöistä verkkokurssia muulle oppimisalustalle, eli tämä voisi toimia sen perehdytyksen tukena. Ja sitä sitten voisi hoitaa myös käyttää käsikirjana, että me uskon, että tästä me saadaan aika hyvä työkalu. Me tosiaan tuossa samaisessa hankkeessa, jossa Kaisa mainitsi, niin tehtiin palveluohjauksen verkkokurssi ja siitä sitten riemastuneina niin ajateltiin, että nyt kehitetään tähän RAI-osaamisen ja perehdyksen ympärille sitten tämä kurssi. Sitä on tarkoitus pilotoida nyt sitten tulevana syksynä. Ja siis ehkä tässä nyt oli tällä kertaa, mitä tästä teemasta halusin tuoda teille, että mikäli nyt olisi kysyttäviä omalta puoleltani, niin kiitos mielenkiinnosta ja kiitos täällä yleisölle ja kiitos kaikille pitämistäne puheenvuoroista. Ja toivotan kaikille myös hyvää kesää.